Täs mitään. Tässä Elvin kanssa laitetaan peräkärryä kiinni, että päästään festivaaleille. Elvi, mikä meininki? Siinä Forssasta kauppapaketti, tavarakärry ja let's mennään. Ja kun ystäväpiiristä löytyy tommosia innokkaita apumuijia, tehokkaita sellaisia. Moikka leipätauko! Ketkä vielä omistaa rahtarin taidot, niin elämä onkin aika easyä. Festivaalialue vielä tässä vaiheessa päivää. Silloin tyhjä, että saatiin näppärästi meitin yhdistelmä tohon tontin viereen ja siitä sitten kamaa tulos ja tavarat paikkaansa. Sitten viedään auto veks. Täällä on kesätyöntekijöitä, katsot tämmösiä minioneja. Tästä tuuli vähän teki näin ja näin ja näin. Ai moi! Kiitos! Tää uusi kyltti oli koko lailla buenos. Siitä tulossa oma videonsa. Täällä mä olen! Fuck yeah! Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore. Por favore. Espresso macchiato. Espresso macchiato. Päivä 2. Reippaat likat täällä taas. Alue on vielä tässä vaiheessa päivää aika rauhallinen. Valoa kansalle. Tää on ihan saatana hyvä. Kato, heitetään. Voiko sä? Mitä käätä heitit tähän meitin muonituksen hoiteen? Joo. Tässä on meidän terassi, pääsi välillä vähän huilailee.